jossain vaiheessa mä asuin Lontoossa muutaman kuukauden ja niin kuin vuosi sitten, kymmenen vuotta sitten, niin tota, just yksi näistä mun tauoista karkasin Joo. sinne, eikä varmaan <coughs> ikinä edes julkisuudessa puhunutkaan tästä, että oli siellä se pienen pätkän. Niin siellä mä kävin katsoa päivässä kaikki muusikaaleja ja ne oli semmoisia iloisia ja mitä ikinä. Ja sitten kun muut naureja piti hauskaan, oli iloissaan, niin mä itkin siellä katsomassa vaan siitä onnellisuudesta, kun mä näin sen, että miten ihmiset yhtyy johonkin yhteiseen energiaan. Ja ne lavalla oli, että mitä mm. ne tekee siellä ja miten ihmiset nauttii ja ottaa sen sisäänsä. Niin mä liikutun, mä nytkin mm. itkettää, kun mä siis liikutun siitä, vaan siitä, siis täyt, täyttymyksessä siitä onnesta, mikä tulee. Että voidaan jakaa jotain noin ihanaa yhdessä, tuntematta toisiamme. Ja meitä yhdistää just inhimilliset asiat, täysin tällaiset niin kuin peru, perustavanlaatuiset tunteet. Mm. Ja me voidaan tuntea ne kaikki yhtä voimakkaasti. Ja että se on niin kaunista.